Pystyykö tästä hyppää kuolema? Ei, kun tonne veteen asti tosta. Kyllä se. Mä tiedä, että yritänkö. No niin, nyt mulla on tämmönen spelli, joka stunnaa kaikki viholliset mun ympärillä. Desperado. Joku Desperado. Death. Death. Tässä vaan. Hiilaa meitä ja hiilaa. Never. Eiku niin miksi? Ootas. Mä testaan nyt tota parempaa hiilausta. Paljonkohan se tuo? Joo, mä testaan Kimmoa tota parempaa hiiliä. No eipä sen paljon enempää kyllä hiiliä. Tai no oikeastaan joo. Joo. Lähteköhän tästä sitten. Se nyt vaan jää sinne. Voi vittu, mä tarvitaan ingredientsia, että mä voin summonata näitä mun paskoja. Mistähän niitä saa? Oisko toi General Vendor, mä tsekkaan siltä. Tässä on vaan hienoa. Pitäisiköhän tästä hyppää tonne veteen. Joo. Oi. Osuuko se siihen veneeseen? Oi vittu, mistä mä nyt saan noita esille? Ei perse. Sanokaa mulle, mistä mä voin ostaa. Kun nyt hieroa omalla ajalla. Tää nyt tappaa jotain mölleä. Sitten sä en haluat ostaa ja mitään. No esineitä, että mä voin käyttää noita mun kakkoslevelin taikoja. No eiks ne ollut siellä saatana... Mistä sä ostat niitä kynttilöitäkin? No mennäänkö ne johonkin? No, mä käyn kattoo mikä toi yksi vendori on tuolla. Mitä helvettiä, mistä tästä pääsee? Voi vittu. No mennään nyt se yksi dungeoni sitten. Loppuu se itkeminen. Joo, olkaa siinä, mä teen bless. No niin, Juho jossain tuo. Fuckers. Lähti menee ottamatta chest. Ei siellä se ollut Juhalle mitään. Jaa. Tarviiks kukaan plus yksi? Ei kun niinku toi painda. Ei kun ei paindaa. Tarviiks kukaan plus yksi karisma kloakki? No, mä tarvin karisma. Mihin sä karismaa tarvii? No, tohon bluffiin ja... Tyyppi on vaan meidän diplomaatti, joku varas. Ai. Eikä hieroo hirveet sopimukset, niin sitten pöllii jo aikaa. Joo, olkaa tässä. Oota mä tuu. Jaa. Mä vaan saan sen. Mitä vitu saa? Piäkseen. Oi vittu. Oi toi stunnaa noin. Pitää mennä kauppaan. Kyllä mennä noita muitakin eritellä, niin olis noita parempia revaarteja. Joo. Mä en tiedäkään selvitäänkö me.
Ei se niin tarkkaa. Kimmo ei halunnut tuota miekkaa. No mulla oli invi täynnä, niin en mä saanut. Ja ajattelin muutenkin Haluatko sä sen? Et. Ei. Täältä saa jotain mahtiquestia, josta saa expaa paljon. Suositeltu leveli 3. Scroll of Master's Touch. Onko se niinku spelli vissiin? Mestari tulee kosketteleen sun. Joo, missä sitä oikein painat? Oli täällä kaupassa. Ollaan toisella puolella tätä kaupunkia keräämässä näitä questeja. Mä edes näe sua tässä kartassa. Ai mua. Mä oon täällä kaupassa sisällä. Mites toi weapon sets toimii? Mulla on joku tommonen vitun purkki, mistä saa joku quest. Sinne uidaan. Missähän te nyt oikein meet? Mä uin tonne purkille. Ja se on joku saari, tämmönen majakka. Täällä on vitun majakassakin on joku dunkea. Ai jaa. Eiku, nää on muutas jotain questeja, missä pitää mennä tonne Outlandsiin. Vai mikä toinen on? Wilderness. Sitten Dungeoita. Repeat. no mennään sinne majakkaan sit. Joo, mennään vaan. Tuutteko sitä tänne? Nyt zoomaa karttaa ja se vaan vittu väri. Ja vitu sekaseksi. Mitä vittua? Siis pääsitkö sä sinne ihan uimalla vaan? Joo. Tyypit vaan ui. Pitäis tehdä jotain tehtäviä. Tännekin. Hardo jäi juumiin tohon veneeseen. Kuorin appelsiini tässä samalla. Älä puhu. Danger. Ootas hetki. Mäkin havaitsin se. Ja siinä on. Magic must be. The librarian has left the room. Quick, obtain the book. The librarian's voice shrieks. I know your true intentions, thief. My traps will be the end of you. Jaha, nyt se tekee jotain trapseja. Älä messi. Mikähän vitu se tosta nyt pääsee nyt. Tästä aukistaa outo. Täällä tulee undeetteja, varmaan mä turnaan ne kaikki. Hyvyyden nimeen! Ja vittu. Tosta vaan. Ei! Intelligence too low just siitä. Mä en varma, mulla ei ainakaan mitään intelligenceä. Lakaneen mitään potionia, mistä vois saada intelligence. Se on niin sitten. Jos me nyt tehdään. Mennään tonne toiseen paikkaan. Tää hyppyminen jotenkin auttaisi, että tätä väistää näitä salamoita. Nouseeko noin? Ei. Kyllähän ne nousee. Ai, Turn under! Hei, nyt mä jäin tänne toiselle puolelle. Mites nyt? Nyt tulee vaan lisää noita zombeja. Hyvyyden nimeen! Okei. Kirjaa ja lyhyyden nimeen. Niin. Molemmat lähtee eri suuntiin. On tässä kessa. täällä ei ollu mitään. Täällähän voi uida. No niin, olihan täällä tommonen leveri tuo maahan veden alla. Lissi vaan se. No, niin. Ovi vaan meni kiinni. Ei kun jaa, se avasi tän oven. Se mikä me siellä painettiin. Oh. Ja tuolla on näköjään resting stone, mutta en mä ainakaan tarvitse semmoista. Ses. Oi saata! Ja ne kaikki kuoli tohon mun turnaandeettiin. Oli niin low levelissä.
Varkkimmo, hei. Joo, mä menin ohi ja siitä. Pystytkö sä Juha purkaan? Tonne vaan. Oho. Ja mä evanesin vaan ton daaman. You obtain Amber Violin paskaa. Se oli siinä sitten. Mutta täällä ei joku chesti, mikä on... Fucker. Exploitilla vaan sit sä. Lame. Hyvyyden nimeen. Sekään ei auta. Mennäänkö vaikeammalla se? Ei. Ei vaan mennä. Ei vaan mennä. Ei se anna sitä. Sit vaan uima. Se vene ohtaa. Vedessä. No, mä oon tässä ulkopuolella. Kivelee puussa. Timmo vaan krie. Kimo teki juhot. Sniikkaan puu. Joo. Käy siinä. Sit vaan nukkumaan. Eipä. Your French ECXA has locked off. Juha vaan lokkas pihalla. Laitan pellihyppyjä veteen laiturmilta. Ei kato. Paikoillaan vaan. Musta tuli näyttelyesine. Sun pitää tulla kattoo mitä sä saat aikaa. Lähtemällä. Meno meni ihan pulvattomaksi. Tykky vaan lähti kanssa. Your friend is